Kokkisota! Eli homman nimi on se, että meillä on partti aikaa kokkaa lounas. Ja saadaan valita vuorotellen aineksia, mitä siihen halutaan. Mä voin aloittaa. Mä otan tästä kanan. Sitten mä menen varmaan tällaisella valmiilla sosekeitolla. Okei, sit mä otan tällaisen uutuus mango citrus ananaskastikkeen. Mä menen croutonilla. Mut mulla on visio, mä otan riisin. Omenaa. Okei, mä otan tän Ei, persian. mäkin tarvitsisin. Tästähän löytyy raijuustoa, niin sehän sopii. Mä otan vielä ton valkosipulin. No sit mä otan vielä suolakurkut. Ja mä otan vielä avokadoa. Haluatko sä vielä jotain? Mä otan vielä sipuli. Ja tomaati. Aika alkaa nyt! No niin, Abbella on kunnon hoppu päällä, mutta mä otan täällä ihan iisisti, vaikka mulla on puolet enemmän aineksia. Mä pilkon Minealle vielä muutaman tästä, niin katsotaan, jos se suostuu vaihtaa vähän persiliaa mulle. Oi, kiitos! Mä otan vähän tästä. Okei, vähän. Tää on mun vähän villikortti. Vähän suolakurkkua siellä koristeeksi kanssa. Veikkaa, kun mä vähän kattelen tonne, niin tästä taitaa olla ihan selvä voittaja tulos. En tiedä, mitä Minea puhuu siellä, mutta tää kombo tulee ole oikeasti hyvä. Sitten vaan kanat sinne pannuun. Ja tää siis on palsternakka omenakeitto. Seuraavaksi mikron lämmittää. Okei, eli lähdetään pleittaa tässä nyt nopea, niin ehditään ekaksi raajuustoa. Voidaan laittaa aika paljonkin. Noin. Okei, nyt mulla on riisi eli pohja valmiina, niin lähdetään kasaan. Omenoita laitetaan ne päälle vaikka noin. Ekana tulee kanaa, tässä on tosiaan valkosipulia ja sipuli. Suolakurkku koristeeksi. Ei vitsi, mulla on kiire. Sitten vähän croutonkei. Lopuksi laitetaan lehtipersiliaa nätiksi laitettua. Done. Kastike vielä. Namma. Ai niin, ja vielä persilia. Äkkiäkin, hei. Okei, maistetaanko ekana tätä mun eksoottista kanaboulia? Se mikä tän kruunaa on toi mango citrus ananaskastike. Mä veikkaan, että se tulee toimia aika hyvin. Se näyttää ainakin hyvältä. Toimii. 7/10. 7,5/10. Sitten otetaan seuraavaksi täyskymppi. Palsternakka omenakeitto. Okei. Toimii. No krutongit tossa on tosi hyviä. Ja tää keittohan menisi niinku ihan silleen vaan. Mä annan tälle keitolle 8,5/10. Multa se saa 8. Kumpaan näistä haluaisit maistaa?